Moi, olen Marko Yrjövuori ja tervetuloa tänne Haminaan Hevosen Bastionissa ja tietysti tänne Markon makuhuoneeseen, eli Back on Track-osasta. Täältä löytyy. Älä nukahda. Tää nukahda vaan. Uudestaan. Oota, mä... 9, 8, 7. Parkkiratsukon jäljellisessä luokassa Pohjola Grand Prix, karsintaluokassa Seltunta ja Hamina. Amo! Laihe reilut myöskin. Mutta hirveän tärkeää on aluksi aina hevonen lämmittää kunnolla. Se on niin kuin mun opetus myös olissa on se, että kuinka hevonen lämmitetään maasta käsin ja kuinka se lämmitetään selästä käsin. Pienen karjatilan töitä Ikaalisissa, eli hevoset on siinä työssä, mitkä niitä on lähes 1000 vuotta jalostettu. Rotu on meillä harvinainen, mutta muun muassa se on Amerikan käytetyn rotu 5 päärodusta. Ja on hyvin suosittu juuri ominaisuuksiensa vuoksi, jotka on helppo käsiteltävyys, korkea työmoraali, riittävän kova paino, vahvat nivelet ja iso luusto ja loistava luonne. Eli näillä on todella niin kuin hyvät ominaisuudet juuri työhevostarpeet. Okei, se on kaupungin ei jää töitä. Maria Muhli Itorilla voitti jo kärryt perässä ja viime vuonna se voitti tosiaan tämän Kylmäveri Montten, eli siitä saattaa tulla Haminan kolmoisvoittaja tänään, jos se nyt hoitaa tämän Back on Trackin Montenkin nimiinsä, ja kyllähän se selvä ennakko. Multa vinkki kaikille työn raskaan raatajille ja kaikille hevostelijoille. Itse olen käyttänyt jo vuosikausia, voidaan kai sanoa vuosikymmeniä, jo melkein vanha mies kun olen, niin Back on Trackin tuotteita. Mulla on ollut kans rankka hevosaiheinen viikonloppu takana, niin kuten näkyy, Back on Track on päällä. Nämä auttaa palautumaan. Sitten kun vielä tämä peti on vuorottu Back on Trackilla, niin ei muuta kuin hyvät päiväunet.